Miten meni pikat treenit tänne kauden alkuun? Ihan jees, vauhtia ainakin oli ja jopa ajatusten kuva. Kyllä se tästä. Saatiin vähän toistoja ja maaleja tehtyä ja onnistumisia. Mitä olisi parannettavaa vielä henkilökohtaisesti ja koko Tigereiden tasolla? No henkilökohtaisesti voisi vähän ainakin paremmin paikasta pistää sisään syöttämiin vähän laatua ja Tigereiden osalta niin vähän avauspelaamiseen vielä vähän tarkkuutta ja hakuja. Onko semmonen nämä haavut ja näet vähän pelottaa, että mitä lähtee ensimmäisessä pelissä? Ei se pelota yhtään. Siihen aina terävöityy kuitenkin. Treenit aina treeni. Okei, että millä miettein kohta tulevaa kautta? Hyvillä mieleen, että viime kaudella playereihin niin eiköhän me se tehdä vähintään samaa tällä kaudella. Tiukka tulee olemaan alkusarja ainakin, että kovia jengiä vastassa. Nämä taistelee voitosta joka pelissä. Aina on vähän muutama tyttö tuolla olla toista lähetään, niin mitä viestejä on meidän sadoille faneille? No viestejä, että tulkaa katsoa pelejä, että niitä on hyvillä paikoilla prime timina puolilta aina pääsee siitä suoraan sitten kaljalle. Siellä on sarskeita nuoria ja vähän vähemmän nuoria miehiä kentällä. Ja Ultrasille semmoisia terveisiä, että te olette aina tervetulleita meidän kotiotteluihin, että ei tarvitse aina vierasmatseja tulla. Pari sanaa siis alkulohkon vastustajista. Alkulohkossa on pari tuttua vastustajaa, muutama viime kaudelta voittoja ja tappioita takana ja sitten ihan uusia jengiä pari. Kovia vastustajia ja kovia pelejä varmasti tulee, mutta jokaisessa pelissä lähdetään tappeleen voitoista ja katsotaan päädytäänkö NHL vai mestiksi vai siihen välillä. No mitäs terveisiä vaimoille ja tuttuistaville? No, ehkä saa tulla nekin katsoa peliä joskus, mutta katsotaan pidetään pulkoppi kuitenkin. Ei yhtä aikaa. Ei.